No niin, omatoimiset jaksot on lusittu niin Ilveskomin kuin joukkueenkin osalta ja valmistautuminen tulevaan kauteen alkaa. Tällä kertaa meillä on seurassamme Lassi Kokkala, joka hakee Ilveksen sopimustryoutin kautta. No niin, mitäs homma on edennyt tähän asti? No ihan hyvin, että nyt maanantaina aloitettiin tämä syyspuolisko tässä ja sitä ennen oli 6 viikon omatoiminen jakso ja sitä ennen oli sitten taas ihan kuiva treeni juoksemista ja on se tosi kiva, että pääsee jäälle nyt taas. Senhän takia täällä ollaan, eikä juoksemassa vaan. Että jäälle on kiva palata. Joo, on kyllä. Viime kausi vierähti Vaasan Sportissa. Minkälaisia kokemuksia sieltä jäi mieleen? Se oli todella mukava kausi. Se oli aika kaksijakoinen kausi mun kannalta. Että oli, ennen vuodenvaihdetta oli tosi vaikeaa. Menin sinne vasta lokakuun alussa ja siihen mennessä en ollut pelannut yhtään harjoituspeliäkään. Että suoraan siihen sen sarjan vauhtiin ja ehdinköhän mä olla 2 kertaa jäällä ennen kuin oli eka matsi. Ja se oli vaikeaa, mutta sitten sanotaan näin, että tämän vuoden puolella ja tammikuusta niin oikeastaan koko ajan vaan paremmin ja paremmin. Ja mestaruus kruunasi sitten sen kauden. Että tosi hyvä fiilis. Mestaruuden jälkeen pelit jatkoi kuitenkin vielä. Joo, se oli ihan, en tiedä, mahtaako tulla enää toista samanlaista ura-aikaa. Et tuli nyt sekin koettua ja se oli todella erikoinen. Ei oikein tiennyt, miten niihin peleihin sitten suhtautuu. Että nyt sentään oli vähän aikaa siinä sulatella ensin sitä mestaruutta ja sai vähän harjoitellakin sitten vielä. Mutta ne oli ihan kivoja pelejä nekin. No millä fiiliksi nyt kuitenkin juuri Ilvekseen tällä hetkellä? No niin, se siinä oli. Että toisaalta ihan kiva, että sitten oppi kuitenkin pelattiin samoja jätkiä vastaan, että oli aika helppo tulla. Et toki muutaman tiesi jo aiemminkin täältä, mutta ihan kiva. Tuli halli taas tutuksi parin vuoden jälkeen ja ihan oikein kiva. Sen lisäksi, että pelasit Vaasan Sportissa Ilvestä vastaan viime kaudella, niin olet lisäksi myös turkulainen. Mitäs tämä vaikuttaa tähän Tampereelle tuloon? Onko tullut mitään hankaluuksia vielä? Ei ole mitään tullut. Mä en tietääkseni puhun niin kovaa Turun murretta, että olisi tullut mitään kuittailuja siitä, mutta itse asiassa ei ole kukaan sanonut mitään. Et se on ollut, kyllä yleensä saa kuulla jotain kettuilla sitten, mutta ei mitään. Tosi kivasti on ottanut jätkät tuonne mukaan. No miltä se tuntui ensimmäistä kertaa mennä tuonne Ilveksen legendaariseen puukoppiin? No se oli sinänsä tuttu paikka jo, kun täällä oli 18-vuotiaiden MM-kisat ja silloin oltiin maajoukkojen kanssa tuossa Ilveksen kopissa, että mä olin siellä sitten ollutkin. Et en nyt ihan tarkkaan muistanut millainen oli ja sitten oli vähän siivottu sitä. Hieno koppi, se on tosi kiva koppi. Hmm. Mitäs luuletko, että tämä viime kevään kohtaaminen Ilveksen kanssa niin jotenkin vaikutti tähän, että pääsit nyt sitten Ilvekseen tryoutille? No kyllä se saattoi vaikuttaa, ettei ne mitään ihan huippupelejä ollut Ilvestä vastaan multa, mutta oli siellä Raipa taisi ainakin olla jotain pelejä katsomassa jo, pelattiin finaaleja Mestiksessä, että ne meni sitten ehkä paremmin. Et kyllä mä luulen, että siinä jotain jotenkin saattoi vaikuttaa. Oliko sulla jotain muita vaihtoehtoja nyt kesällä? No mä tulin aika nopeasti siihen heti kauden jälkeen, että mä en edes oli ulkomailla jotain, mutta en edes oikeastaan odotellut, että heti kun tuli tilaisuus, niin lähdin tänne ilman muuta. Sulla on tryout nyt tämän kuun loppuun asti vielä. Millä vahvuuksilla sä aiot nyt vakuuttaa Ilveksen siitä, että kannattaa tehdä sopimus tulevaksi kaudeksi? Kyllä mä yritän pelata niillä ihan niin kuin omilla vahvuuksilla, enkä yrittää mitään ihmeellisyyksiä siellä. Et mä tiedän, mitä mä osaan tehdä ja yritän sitten niin sitä kautta pärjätä mahdollisimman hyvin. Et mä uskon, että jos mä vähän käyn yllä omalle tasolle, niin noissa treenimatsissa niin ihan hyvät saumat pitäisi olla. Kerro vielä, mitkä nämä vahvuudet on? No, ei se on sellainen, sanotaan, että ehkä pelikäsitys ja pelin tekeminen lyhyesti. Okei, kiitoksia oikein paljon ja onnea jatkoa. Kiitos paljon.